Vantaan kaupungin kotihoidon keskeisin tavoite on ikäihmisten, vammaisten sekä pitkäaikaissairaiden kotona asuminen, elämänlaadun parantaminen sekä arjesta selviytyminen. Kotihoidon tarjoama apu on tärkeää, kun asiakkaan toimintakyky on alentunut niin, ettei hän selviydy tehtävistä ja toiminnoista itsenäisesti. Kotihoidossa pyritään siihen, että asiakkaan voimavaroja pidetään yllä ja häntä avustetaan niissä toiminnoissa, joissa hän tarvitsee apua. No, minä olen Ryan Schwartz ja asun Havukoskella tässä pienessä kaksiossa. Kuulen täältä nyt vajan kuukauden päästä 81. Olen Marja Kaivola, toimin Koivukylän kotihoidossa sairaanhoitajana. Kotihoito on käynyt 10 vuotta. Nykyisin käyn 3 kertaa viikossa ja se voi vaihtua. Välillä on 2 kertaa viikossa. Sairaanhoitajana asiakkaan luona otan verinäytteitä, hoidan haavoja, huolehdin lääkityksestä, peseytymisestä, suihkutan, laitan aamupalaa. Se on hyvin monipuolista asiakkaan eri tarpeisiin vastaamista. Joo, no niin. Minä soitan sulle illalla, kun mulla on vähän vieraita tässä. Vanhin sisko, hän täytti 90. Tuote pitkä ikäs suku. Niin. Ja myöskin hoitaa itsensä ja käy kaupassa ja laittaa ruoan. Eilen oli ruoanlaittopäivä, niin perunamussia. Paistoi ison pannullisen sipulia, mitä on sitten pakkaseen laittaa. Ja niin, no itse pesen aina tarpeen mukaan niin tämmöistä poseroopöksyä, sellaista pyykkiä. Sellaisille ihmisille, jotka harkitsevat kotihoitoon tulemista töihin, haluaisin rohkaista heitä, koska tämä on hyvin monipuolista, itsenäistä työtä ja palkitsevaa. Joo, mulla olisi toiveena sellainen kuin pieni sydän. On avara ja pohjaton ja toinen on ystävän laulu. Mistä tunnet sä ystävä? Kannis. Moi moi. Kiitoksia, tervetuloa taas.